Ennen kuin asennat uuden Geisel-kattotelttasi, on tärkeää tehdä muutamia valmisteluja oikein. Jos teet ne tässä järjestyksessä, itse asennus on nopeaa ja sujuvaa. Tarkista, että autosi katto kestää kattoteltan painon. Jos olet epävarma, ota yhteyttä autonvalmistajaan saadaksesi lisätietoja siitä, kuinka paljon painoa voit laittaa katolle. Asenna sitten kattotelineet valmistajan ohjeiden mukaan. Suosittelemme Thule Wingbar Evoa, koska ne ovat hiljaisia, helppoja asentaa ja kestävät jopa 100 kiloa. Telineiden välimatka GM:lle noin 160 noin 80 cm välein ja GM:lle 210 suosittelemme noin 100 senttimetriä. Aseta laatikko korotetulle pinnalle, kuten pöydälle tai sahatukkeille, jotta käsittely on helpompaa. Käytä sitten veistä tai saksia katkaistaksesi kiristysnauhat ja nostaaksesi kannen pois. Poista suojavaahto kattoteltasta ja avaa laatikon kulmat paremman pääsyn saamiseksi, avaa lukot ja avaa sitten kansi puoliväliin. Tikkaiden kohdalla löydät asennussarjan kaikilla tarvittavilla osilla. Ota asennussarja ulos ja sulje ja lukitse kansi uudelleen. Avaa asennussarja ja ota kaikki osat esille. Nyt on aika nostaa teltta auton päälle ja tässä vaiheessa kyllä suosittelemme, että teitä on vähintään 2 henkilöä. Suosittelemme, että teltan aukko sijoitetaan auton matkustajan puolelle. Nosta teltta varovasti ja aseta se niin, että sen pitkä sivu lepää molempien kattotelineiden päällä. Säädä sitten teltan sijainti niin, että tavaratilan luukku voidaan avata ongelmitta. Kiinnitä pultit kelkkoihin ja aseta 4 kelkkaa per kisko teltan alle. 2 kutakin kattotelineen kiinnityskohtaa kohden. Nosta telttaa hieman, jotta saat kelkat kattohyllyn ohi niin, että saat yhden pultin kummallekin puolelle hyllyä. Käytä sitten tätä asennuskiinnikettä ja kiinnitä teltta käsiruuvilla. Jos olet huolissasi varkaudesta, erikseen on saatavilla myös varkauden vastaisia muttereita. Ja älä unohda asentaa suojakoteloita kiskoihin. Ota tiukka ote ja yritä liikuttaa telttaa sivusuunnassa. Jos se liikkuu, muttereita on kiristettävä lisää. Näin avaat GM 2026 teltan. Aloita avaamalla teltan lukot ja työnnä varovasti kantta ylöspäin. Irrota kuminauha, joka pitää telttakankaan paikoillaan. Poista tikkaiden suojapussi ja suojavaahto. Irrota tarranauha, joka pitää tikkaat yhdessä. Vedä sitten tikkaat täysin ulos ja käytä niitä vipuna lattian nostamiseksi. Siirrä askel suojus sivuun ja säädä tikkaiden korkeutta painamalla viimeisessä askelmassa olevia painikkeita ja työntämällä sitä sisäänpäin. Jatka seuraavalla askeleella, kunnes saat hyvän tukevan kulman, kuten tässä havainnollistamme. Teltan sisäpuolelta löydät ikkunan varret. 2 pidempää vartta, niitä käytetään sisäänkäyntiin, ja 4 lyhyempää, ne sopivat sivuikkunoihin. Varren kiinnitysreijät, niin ne ovat teltan alla. Aloita asentamalla ikkunatolpan litteä pääreikään ja varmista, että se menee pohjaan asti. Taivuta sitten tolppa ylös ja kiinnitä koukullinen pää sisäänkäynnin katon kulman taskuun. Toista sama vaihe sivuikkunoille, mutta tässä kiinnitä koukku kunkin ikkunan kulmassa olevaan reikään. Kattoteltoissamme on mukana sekä hienosilmäinen hyttysverkko että pimennysverho sivuille, sisäänkäynnille ja myös kattoluukulle. Lisäksi teltassa on myös sovelluksella ohjattava LED-valaistus sekä sisä- että ulkopuolella. Skannaa ohjaimen QR-koodi ladataksesi sovelluksen. Mukana tulee myös sadesauva, jota voit käyttää erittäin rankkasateen sattuessa. Kiinnitä se teltan rungon ja katoksen väliin, niin saat katon harjan. Tämä on tarpeen vain erittäin rankkasateella. Portaiden suojusta voit käyttää joko tavaroiden säilyttämiseen tai kääriä sen ylös, jotta se ei ole tiellä. Teltta tulee myös kaapelin ja sisäänrakennetun Anderson-liitännän kanssa, jonka löydät kattoteltan alta. Tämä mahdollistaa teltan liittämisen autoon tai varavoimalaan, jolloin saat virtaa kattoteltan sisäänrakennettuun paneeliin, johon voit liittää valaistuksen tai muita lisävarusteita. Teltan mukana tulee myös 2 kumilenkkiä, joita voit helposti käyttää teltan kankaan kiinnittämiseen kattoteltan sauman väliin. Kun tuuli on voimakasta, suosittelemme telttasi kiinnittämistä auton vanteeseen. Tämä onnistuu parhaiten kiristysnauhalla. Nämä kiristysnauhat myydään erikseen, mikä helpottaa teltan kiinnitystä. Noin, nyt on aika lähteä seikkailuun, mutta varmuuden vuoksi tässä on myös ohjeet teltan kokoamiseen. Aloita poistamalla kaikki sivuikkunoita ja sisäänkäyntiä tukevat kepit. Nämä voi sopivasti säilyttää sisäänkäynnin vieressä olevassa lokerossa. Varmista, että kaikki hyttysverkot ja sivuikkunoiden ja sisäänkäynnin kankaat roikkuvat vapaasti, äläkä unohda avata askelmasuojaa. Varmista, että kaikki hyttysverkot ja sivuikkunat roikkuvat vapaasti teltan ulkopuolella. Nosta tikapuut, jotta lattia taittuu kasaan. Paina tikkaiden alimmalla askelmalla olevia painikkeita taittaaksesi tikkaat kokoon. Tarkista, että askelsuojus on asianmukaisesti tikkaiden päällä. Taita sivuikkunoiden kankaat sisäänpäin ja kiinnitä kuminauha kaikkien kankaiden päälle uudelleen. Muista, että sen tulee kulkea kaasujousen sisäpuolelta. Käytä sitten sulkunauhaa sulkeaksesi kannen. Ennen kuin kansi on kokonaan kiinni, työnnä nauha sisäpuolelle ja lukitse kansi 2 lukolla. Niin helppoa on käyttää Gatzel GM 2026. Onnea seikkailuillesi ja nähdään teillä.